No niin, hyvää päivää. Tai no huomenta kyllä tähän aikaan. Tehdään vähän Redstone-sähellystä. Mä itse asiassa eilen jo kuvailin vähän Redstone-sähellystä, mutta teidän iloksenne katsoin videon jälkeenpäin ja totesin, että vittu, eihän siinä edes kuulu mun puhetta. Niin, otetaan uusi yritys nyt sitten. Ja ihan ekana me käydään kyllä noppailee vähän puuta. Pitää vähän pistoneita tehdä. Ihan ekana me mennään kyllä nukkuun. Joo, mä näytän kohta tossa, että mitä tuli eilen säälättyä. Joo. Skeleton jossain. Mutta kyllä, elikkä mä tein eilen tommosen viritelmän tohon noille kaktuksille, että no, helposti selitettynä se katkaisee kaktuksen näin. No. Ja mä voin vähän näyttää teille, että millainen toi. Kun siis aikaisemmin en ole Redstonella pelleillyt, niin mä näytän teille, että mitä täällä oikein tapahtui sitten eilen. Mun piti aluksi laittaa se tähän. Hetkinen. Missä se menee? Tossa. Jep. Elikkä mä tein tänne oikein kunnon tunnelit jo eilen. Ja sit se jatku. Voi vittu, nyt se rikoitsi. Viisaatan. Katsotaan, saako sen tolleen korjattua vaan. Noin, sai. Elikkä mä eilen vedin tuolta tänne. Mutta sit mä tajusin, että mä saan ne paljon helpommin tehtyä. Niin kuin näin. Tuossa ei välttämättä tarvitsisi tätä cobblestonea olla, mutta se on mun mielestä paremman näköinen sille. Ja se tulee tohon sitten, ja tossa on se leveri. Kytkin noille. Semmonen. Mut joo, sitten mitäs tänään syötäisiin, eli niin toi on toi, joo. Tänään mä ajattelin, että no voi vittu, noita on liikaa. Ajattelin, kun mä kävin pelaantua yhden friendin servulla, niin ottelin tehdä hiukan isomman redstone-viritelmän. Joka tulis kans noihin mun kasvatuksiin. Käydään nyt ihan. Eikä käydä muuta, mullahan on tossa sitä puuta. Good, very good. Hetkinen. Pieni hetki. Joo. Ei 5 kyllä riitä mihinkään. Tehdään 10. Joo. Jos me 10 päästäis alkuun. Mitä veikkaatte? Tarvitsen lisää cobblestoneja. Vittu. Ne. Ei. Niin. Tehdään noille. Oho.
sokeri ruoille, mitä vittuja ne ikinä onkaan, niin tehdään niille niin kuin automaattinen katkaisija. Eikö? Poika osaa taas. Noin. Eikö se ole tulleen päin? Noin. Ja. Oli, joo. Sitten otetaan vielä noin pois. Oho. Noin. Sitten meillä on 10 pistonia. Vedään sinne komat takas sitten. Niin joo, tuosta äänestä tuli mieleen, joku mulle siitä sanokin jo kommenteissa, että tota, se on kuulemma ton Spavnerin ääni. Elikkä mulla on Spavneri tässä jossain kämpän lähettävillä. Noita revitaan, otetaan vähän lisää redstone. Noin, eiköhän me näillä pärjätä, miksi mulla on noin mukana? Katsotaas nyt. Pistonit, redstonet, pari hakkua, pressure plate, joo. Elikkä suomeksi sanottuna vedetään tää farmi periaatteessa kokonaan uusiksi. Oho. Tai ei se nyt ihan kokonaan uusiksi tietenkään tuu, mutta puoliksi ainakin. Mä teen sen varmaan silleen, että hetkinen. Pitää vähän laskeskella. 1, 2, 3, 5. Joo. Mä pistän varmaan tohon 5. Tohon 5. Niin mä saisin sen sit niinku tähän vedettyä. Vissiin joo. Ja niin mä tarvin dirttiäkin. Annetaan nyt näitten olla noitten mun vanhojen sukarkanejen vielä tossa. Sen vähän aikaa. Katsotaan mitenkä mä saan tän toimiin ja sit ne voi kyllä poistaa. Ja tota, katsotaas nyt jos tosta lähetään. Ups, ei sen tarvi tulla vittu. Ei sen tarvi olla tossa. Koska se riittää, että se on tossa. 2, 3, 4, 5, hyvä. 1, 2, 3, 4, 5. Joo. Sitten kun mä saan tän valmiiksi. Hetkinen. Sitten kun mä saan tän valmiiksi, niin mä siirrän omia aikoja noi tonnemmas. Ja niin poispäin. Tehdään nyt vähän tätä siistimistyötä tässä ekoa. No niin hyvä, että on toinen hakku mukana. Itse asiassa mun pitää hakea lisää vettäkin vissiin tohon vielä. Ihan sama vedetään hakulla sen. Joo, mun on pakko hakea siihen lisää vettä. Uskoisin ainakin niin. Jumalauta. Noin. Joo, kyllä siihen pitää hakea. No ei sitä nyt hoella saada paskaksi. Mutta. Nehän siinä on koaliakin. No tää nyt saa piisata hetkelliseksi korkeudeksi.
Elikkäs, mutta mun pitää tääkin vielä korjailla. Gravelit vittuun ja kivitilalle. Joo. Oho. Se tulis niin kun tohon sit. Stone. Hetkinen, toi on eka. Toinen, kolmas, neljäs ja tohon tulee sitten viides. Ja mä todellakin toivon, että tää toimis sitten. Sitä alkaa tosta. Eka, toka, kolme, neljäs, viides. Joo. Yksi, kaksi, kolme, neljä ja viis. Kyllä. Varatkaa hörppään kahvia. Noin. Ja tästä tulee sitten melko pitkä jakso, koska en ole mikään pro tosiaan tän Redstonen kanssa. Mutta ei se kai haittaa, tai en minä tiedä. Lumappahan on murheenne, jos katsotte. Vedetään tosta nyt läpi. Joo, niin joo, täällä on nämä mun viritelmät. Ja niin pitää tostakin ottaa muuten. Noin. Mä katon, jos mä saan yhdistettyä nää. Silleen, että onnistuis yhdestä leveristä molemmat. Kyllä mä uskon, että se onnistuu. Sitten katsotaan, montako jää väliä. 1, 2. Vitu, mä menen tosta. No, menen sinne. Noni. Vitun gravelit, saatana. Vieläkö? No niin, hyvä. Ei. Hetkonen, yksi, no vii vittu. Se on 1, 2 syvällä. 1, 2, mennään tosta. Pitäis tulla nyt vastaan, joo. Tehdään nyt vähän isommaksi vaan. Mä en tiedä mitenkä sitten toi redstone yltää tänne, mutta no, katsotaan. Kyllä sen kaiken järjen mukaan pitäis yltää. Mutta no, se nähdään kohta sitten. Vittu. Ja tota, tipsejä voi antaa totta kai, että mitenkä tän voisi tehdä helpommin, koska eilen tuntui, että mä teen kaiken nää vaikeimman kautta aina. Tai ei se kai nyt mitään haittaa, jos teitä viihdyttää, että mä teen kaiken vaikean kautta. Noin. Nyt meillä on täällä tää kulkutunneli. Sitten tota, perkele, tehdään samalla lailla kuin eilen tehtiin, että lyödään näin. Näin. Tosta lähtee ikat. Itse asiassa mä saan sen kulkeen lyhyemmän kautta, kun mä otan sen tosta. Vittu muuten, pelittääköhän toi? No niin, ja mulla ei oo niitä sitten mukana.
No, mä saan sen pressure plateillä koitettua. Toimii. Mene siitä. Oi. No niin. Mä saan sen pressure plateillä koitettua. Houston, we have a problem. Itse asiassa, hei, nyt mä taidan tietää. Jos mä... Ei se vieläkään toimi tolleen. Hetkinen, kun... Tää taas aivo... Aivojen miettiä vähän aikaa. Et jos mä teen sen... Leverillä silleen, että toi... Toi... Missä on mun redstone torch tuolla? Jos mä tekisin sen leverillä... Silleen... Että noi niin kun... Redstone torchit lähtis aina pois päältä, tiettekö? Niin ja muuten hei joo. Mun pitikin... Mä puhuin eilen tolle... Yhdelle toiselle tubettajalle, voi helvetti. Että mä vähän pienen sen mun kanafarmia. Tai siis kutistin sitä. Kuten näkyy. Ja... Tein tämän sen takia, että mä saan helpommin kerättyä munat. Kuten huomaatte, siellä tuli taas. Aivan helvetisti. Mut joo, käydään nyt vetään pienet kokeet tonne mun virittelemiin. Elikkä jos mä tässä niin kun miksi ei päästänyt ääntä? Jokkepappa on nyt hyvin ihmeissään. Koska sen pitää olla alla. Noin. Elikäs, jos me lyötäs niin kuin redstonea tosta ja tekee se yksällisen teki. Oi vitun ikenet. No se on varmaan, että tälleen se ainakin pelittäisi. Vai pelittäisi vai? Noin se toimis. Mutta kun... Sit kun mun pitäisi saada se niin kuin... Menen näistä jokaisesta. Hetkinen. Nyt pitää vähän aikaa miettiä, että mä lyön pienen leikkauksen tähän ja fundeeraan tähän homman kuntoon. Palataan kohta. No niin, welcome back. Pitkän pohdinnan jälkeen mä totesin, että ei sitä saa toimiin muuten kuin näin. Ja no tässähän nyt ei ole periaatteessa mitään järkeä. Mutta, no, ei se nyt kai mitään haittaa.
Kyllä tää tästä. Ja mä nyt vaan vähän kaunistelen tätä mestaa tässä. Elikkä homma menee nyt periaatteessa samalla lailla kuin ton mun kaktusviljelmän kanssa. Että joka toiseen lyödään vaan redstonet. Ja silleen sen pitäs alkaa toimia. Uskoisin ainakin. Mä voisin itse asiassa koittaa, että saaks mä yhdistettyä nää ton mun vittu kaktusviljelmän kanssa. Tai siis ton kaktuksen kaatajan kanssa, koska se olisi helvetti hyvä, jos se onnistuisi. Niin säästäisin jopa yhden leverin siinä. Nää ainakin pelittää. Sitten mun pitää vielä nää vetää valmiiksi, eli tohon tulee yksi. Noin. Saanko mä tosta? Saan sen. Sitten on vielä kaksi käyttämättä, eli toinen tulee tähän. Yksi väliin. Ja toinen tulee tähän. Joo. Käydään läpät tänne paikalleen. Tästä tuli yhtään mitään. Noin. Ja sit se toinen vielä. Tuohon. Noin. Ja nää pitää vetästä muuten sitten tuonne. Että se on vähän paremman näköinen sitten. Noin. Sit vaan lyödään dirtti tohon. Oho. Noin. Joo. Mitenköhän toi toimii, mutta koska ne on melkein kiinni toisissaan. No sen näkee kohta sitten. Sitten käydään vielä viimeisteleen. Eli käs. Ai. Niin joo, mun pitää tätäkin vielä vähän laajentaa. Tai yksi enemmän, että mä saan redstone tohon. Noin. Ja no. Just joo. Hyvä minä, hyvä me. Mä veikkaan, että sen sais toimiin sillä... Vittu. Oliko detektori... Mikä nyt ikänä sit olikoon. Mutta mulla ei ole siihen tarvikkeita. Vielä, jotenka... Voi perkele! Jotenka tehdään nyt näin. Mä käyn hei pistää rautaa. Kiveä lisää sulhaan. Voi oleks mä taas tuonne? Ei oida. Vedään tosta ja noin. Sitten mennään tekemään noi viritelmät loppuun. Sitten mä teen varmaan jossain jaksossa noille sellaisen vesiputoussysteemin. Ehkä. En oo varma. Katsotaan mitä tulevaisuus tuo.
tullessaan. Vedetään tosta. Vaikka ihan muodon vuoksi. Sitten noin. Nyt ne on kaikki viritetty. Sitten vaan... Aha! Viimeinen ei toimi. Viimetteeseen ei riitä virta, jotenka... No... Me tehdään se sitten näin. Ainoa vaan, että mun pitää katsoa, missä kohtaa se virta katkee. Voi vittu. Edä nyt kattoo. Hetkinen. Mitenkä? Niistä mikään toimi. Just joo. Mikään niistä ei siis toimi. Jotenko... Olivedään tohon koplet. Tohon redstoneen. Tohon tortsi. Ei. Kun... Tohon redstoneen. Ja testata. Nyt ne kaikki toimii, mutta se on väärinpäin. Vittu. Hyvä minä. Hyvin tehty, Hermanni. No. Miksi se nyt on tolleen sitten? Ei. Minkä takia se sammuu, kun mä laitan leverin päälle? Otetaas nyt tehdä näin. Näin. Jos mä teenkin sen näin. Katotaas nyt. Nyt pitäisi olla silleen, että noi ei liiku. Yy. Jeesuksen kilin vittu. Ja nyt ne on kaikki päällä. Pitää tehdä toi toinen sitten erillisellä vivulla. Mut se nyt ei oo iso homma. Ja se on mitään muuta kuin vedetään noi pois. Mietitään vähän aikaa, että mihinkä se vois vetää. Voi periaatteessa ottaa vaikka... Ei tohon vielä. Vaan vaikka tähän näin. Joo, mä teen tosta jonkun viritelmän sitten. Lyödään toi tohon noin. Leveri siihen. Sitten redstonetetaan se.
Noin. No siinä. Toisaalta mä mietin, että jos mä saisin se koko rykelmän toimiin tästä yhdellä, niin sitten ei tarvisi erikseen pomppia tuo koko aikaa. Eip. Siellä katkee virta jossain välissä. Mutta ei se nyt sitten niin paljon haittaa mun elämää. Se on vaan, että joutuu sit pomppiin aika lailla, mutta ei se haittaa. Joo. Semmonen redstone kyhäelämä. Miksi mä tein sen näin? Miksi en käyttänyt detektoria? Koska mulla ei ole tarvikkeita tohon detektoriin. Ja meillä on kuvalit loppunut. Mulla ei ole tarvikkeita detektoriin. Ainakaan vielä. Mutta kertokaa hei kommenteissa, että mitä olisi voinut tehdä paremmin. Mitenkä mä olisin saanut sitä helpomman. Mitenkä tuohon on yksi muna lentänyt, sitä ei tarvitse kommenteissa kertoa. Täällä on jossain skele. Mut joo. Kertokaa ihmeessä, jos tiedätte kautta haluatte kertoa. Apua ei voi koskaan olla liikaa. Ja niin poispäin. Ei mitään, mä jään hieno säätää nyt näitä vielä. Ja sillä lailla. Mutta oho, ei laitettu vielä sitä. Oho. Mitäs mulla oli jo mielessä, että mitä ensi jaksossa tekisi? Mutta kerkesin nämä unohtaa jo. Mutta ei mitään, hei. Me palataan astialle sitten seuraavassa jaksossa. Niin. Minä olen Veilog Thunder ja päätän täältä tähän. Tuolla on saatana creeper. Mutta ei mitään. Se on moro.